Kirin pelinjohtaja Jukka Karttunen edessä Halli SM lopputurnaus Joensuussa. Millä mielin Kiri lähtee kaatamaan Koskenkorvaa ja Vimpeliä? Tietysti kello 11 ensimmäinen peli Joensuussa ja aikainen lähtö Jyväskylästä. Eiköhän siinä keretä matka-aikana latautumaan ja lähdetään keskittymään ensimmäiseen peliin ja sen voittamiseen. Ja mietitään sitten sen pelin jälkeen vasta Vimpeliä, mutta kyllähän meidän tavoite on mitalli ja se vaatii ainakin yhden voiton joko Koskenkorvasta tai Vimpelistä alkulohkossa. Kuinka tarkkaan hallikaudella vastustajaa skautataan? Tietenkin se on hallikaudella hieman hankalampaakin kuin kesällä, kun ei näe pelejä, mutta kuinka tarkkaa se on skauttaaminen? Käydään joukkue läpi vai keskitytäänkö vaan omaan pelaamiseen? No kyllähän tähän asti ollaan keskitytty vaan oikeastaan omaan pelaamiseen ja tarkoitus on saada kaverista vähän enemmän niin kuin lisätietoa sitten kesää ajatellen, mutta kyllä siellä Koskenkorva sekä Vimpelin kärki tullaan läpikäymään, että sisäpelin osalta ja vähän katsotaan sitten noita hallipelejä, mitä kaverit on pelannut videolta, että miten ne pelaa meitä vastaan mahdollisesti. Kuinka paljon peli tulee muuttumaan niistä edellisistä peleistä, mitä täällä käytiin Kankaanpäätä ja Hyvinkäätä vasten? Onko pomppupeliä tulossa kenties enemmän vai mitä? Ja minkälainen halli sitten taas Joensuussa on? Onko se kovin erilainen kuin täällä Hippoksella? No Joensuussahan on vähän tai sanotaanko, että ei niin kimmosa halli kuin Hippos, mutta kumirohepintainen alusta ja avarampi, että luulen, että vähän juoksuisempaa peliä noin kokonaisuudessaan tulee olemaan, mitä Jyväskylässä oli alkuturnaukset, että vähemmän juoksuja. Toki luulen, että saadaan Kirin puolelta sisäpelistä vähän enemmän irti, jolloin taas sitten tehdään muutama juoksu itse enemmän ja pidetään vastustaja niissä samoissa lukemissa, mitä meitä vastaan täällä Hippoksella on ollut. Muutama pelaaja alkuturnauksessa loukkaantumisen takia sivussa tai pelasi vaan osaottelun. Alkaako joukkue olemaan nyt kunnossa, kun ollaan Halli SM:ssä? No kyllä pieniä vaivoja edelleen on, mutta luulen, että eiköhän iskokykyinen ryhmä saada Joensuuhun kasaan kuitenkin. Kiitos Jukki haastattelusta. Kiitos.